No niin, morjesta. Se on kuulkaa juhannus ihan jo ovella enää pari päivää, niin päästään juhannuksen viettoon. Nauttii hyvästä ruoasta juomasta ja kelit ainakin suosi omenaan lämmin. Tuosta on nopea esittely, että mitä tällä viikolla. Tuossa on esimerkiksi tehty Porin nuohouspalvelulle vähän lippiksiä. Siinä on tommosella valkoisella tekstillä. Ja sitten on vielä tommosella mustalla tekstillä sama lätsä. Se näkyy aika hienosti tuossa mustassa lippiksessä, musta kiiltävä teksti, kun aurinko siihen paistelee. Sitten on tosiaan vielä tuo lastenmallit. Lastenmallit löytyy ja niissä on vielä sitten kaikissa lippiksissä tuolla takana myös lukee Porin nuohouspalvelun nettiosoite, niin sieltä löytyy. Jos vaan nuohoja tarvitte Porin alueelta, niin tiedätte kenen ottaa yhteyttä. Porin nuohouspalvelu. Hei, jos tarvitte tällaisia lippiksiä tai mitä vaan tekstiileitä painatuksella yrityksellenne tai jonnekin urheiluseuralle sun muulle, niin ottakaa yhteyttä porinlautapaino.fi tai suoraan sähköpostilla info@porinlautapaino.fi. Pistäkää myös seurantaa sivusto sekä Facebookissa että YouTubessa. Käykää tykkäämässä, niin ette sitten missään näitä videoita ja tarjouksia jatkossa. Jes, hei, ei nyt muuta kuin oikein hyvät juhannukset koko porukalle, kaikille katsojille. Nauttikaa kesästä, nyt on kelit viimeisen päälle. Mietitään näitä kelejä, sitten taas tammikuussa on 30 pakkasta. Jes, ei mitään, pitäkää hauskaa.